tällä kiekolla mennään. Otetaan samat äijät takaisin, ketä oli. Se lähti punaisen toiselta puolelta. Meni yli silloin pitkä. Samat äijät takaisin, punakypärä ainakin takaisin kentälle. Ei on sylkenyt verta sitten. Sitten jää punavio lähelle. Ai lähes tuot siltä puolella, tänne jätän vaihtamaan. Menee sujuvammin silleen. Oma puoli, oma puoli! Sano jätkille, että pitää vähän kentällä. Sano jätkille, että pitää mailaa vähän sisäpuolelle. Ei mitään, ei. Jimillä oli... Vähän, että pitää mailoa sisäpuolelle, kun oli se takaraivo koko ajan. Helpompi liikkuu siellä. Tää on nyt paljon. Ai. Siitä. Kiitos. Kiitos. Voitin noin valkoiset nyt jotain.